Moro! Mun nimi on Joonas ja mä kerron sulle nopeasti mun opinnoista Aalto-yliopistossa. Mä olen toisen vuoden opiskelija kestävien yhdyskuntien pääaineessa. Kandidaattivaiheen opinnot mulla keskittyy maankäytön, liikennesuunnittelun sekä vesi- ja ympäristötekniikan opintoihin. Tänne hakiessa mua kiinnosti ehdottomasti eniten opintojen monialaisuus. Ja pakko sanoa, että en ole kyllä katsonut hetkeäkään tänne päätymistä. Pääaineen puolesta mä kuulun maanmittarikiltaan, jonka opiskelijat tunnistaa mattamustisista haalareista fuksian punaisella hihalla. Ja tietenkin teekarilakista. Ei muuta laita päähän ennen vappua. Otaniemen kampuksella on todella hyvä olla ja opiskella. Tää sijainti on rauhallinen, mutta Helsingin keskustaan pääsee alle vartissa metrolla. Ja Niemestäkin löytyy kaikki olennaisimmat palvelut. Kampuksen tiloihin on satsattu suuresti ja opiskelijoiden käytössä on kattavasti tiloja opiskeluhuoneista saunoihin. Lisäksi eri ainejärjestöillä eli killoilla on omat tilansa, joissa voi vaikka keittää kahvit kavereiden kanssa. Yliopiston sivuilta löytyy runsas tietoa koulutuksesta kiinnostuneille. Jos haluat tasokkaan ja inspiroivan koulutuksen, niin kannattaa ehdottomasti hakea meille. Ja ai niin, on meillä täällä oikeasti ihan hauskaakin.